Meillä on kaikille käynyt joskus näin. Maito on palannut pohjaan. Kattila aivan karseen näköinen. Haisee ihan hirveelle. Kattila siinä kunnossa, että sun pitää kutsua anoppi tiskaamaan se tai heittää se roski. No, kumpaakaan ei mielellään haluaisi tehdä. Sen takia meillä on sulle hyvä uutinen. Valio on kehittänyt kiehumaitojuoman. Maitojuoma, jolla sä voit valmistaa kaikki ruuat. Toimii puuroissa, voit keittää kasvikset, mikä parasta talviseen kylmää ilmaa. Kaakao. Mä oon 10 minuuttia keittänyt tässä puuroa. Kattilasta näkyy, ei ole tippaakaan pohjassa. Loistava tuote. Tää on Valion patentoima ainutlaatuinen menetelmä maailmassa. Muistat vaan käyttää paksupohjasta teräskattilaa. Miedolla lämmöllä siitä lähtee nostamaan, se toimii loistavasti. Helppo keittää, vaikea polttaa.